ETS 6.3.0 toi mukanaan mahdollisuuden projektin salasanan asettamisen ja poiston sekä hallinnan ETS-sovelluksella Project Password Manager. Tämä sovellus on maksullinen, mutta mahdollistaa käytön siten, ettei salasanaa tarvitse omassa projektissa joka kerta kirjoittaa tai edes muistaa pitkään. Siirry MyKNX.org-sivustolle. ETS Apps-sivusto on uudistunut ja jaoteltu 8 eri kategoriaan. Etsi sovellus esimerkiksi hakukentän avulla ja osta. Lisensoi sovellus joko pilvilisenssiisi tai dongle-lisenssiisi. Asetukset sivulla ja lisenssit sivulle lisäät sovelluksen kuten muutkin lisenssit. Aseta projektille salasana. Aseta salasana. Ennen kuin aktivoimme ETS-sovelluksen käyttöön, käydään läpi salasanan asettaminen. Siirry Details-sivulle. Muista käyttää vahvaa salasanaa. Valikko opastaa vahvan salasanan määrittelyssä. Testaa salasanan toimivuus ja avaa projektisi. Jos unohdat salasanan, et saa enää projektia auki. Tämän välttämiseksi on kehitetty ETS-sovellus Project Password Manager. Pääset määrittelemään sen Learn More-linkistä. Aktivoidaan MyKNX-tiliin 2FA-todennus sivustolla itknx.org. Seuraavaksi käsitellään, kuinka ETS-sovellus Project Password Manager toimii. Lähdetään liikkeelle siirtymällä sivustolle itknx.org. Kirjaudutaan käyttäjätunnuksilla sisään. Asetetaan käyttöön siis kaksivaiheinen tunnistautuminen, joka turvaa käyttäjätilisi ja suojaa verkkorikollisuudelta. Ohjelma avaa ikkunan, jolla hallitset omaa KNX-tiliäsi. Tämän sivun alareunasta valitaan tunnistamissovelluksen, jota haluat käyttää. Esimerkissäni valitsen Android-puhelimeni tunnistautumissovelluksen. Ohjelma avaa sivun, jonka QR-koodin skannaan puhelimen kameralla. Puhelimen Authenticator-sovellus avaa KNX Associationin sovellukseen liittyvän koodin näkyviin. Jatketaan todentamiskoodin lisäämiseen. Kirjaa puhelimen koodi aktivoidaksesi todentajan. Vahvista toimenpide. Liitetään sanasana 2FA-linkkiin. Avaa hallintapaneelissa projekti. Käyttämällä salasanaa vielä kerran siirrät siitä tiedon ETS-sovelluksen käyttöön. Seuraavilla kerroilla avattaessa omia projekteja ei salasanaa tarvitse käyttää. Projektista voidaan poistaa salasana, jos se tiedetään tai jos ETS-sovellus on käytössä ja aktivoitu. Siirrytään jälleen projektin Details-sivulle. Muutetaan salasanaa. Valitaan salasanan poisto. Tämän jälkeen salasana ei ole enää käytössä. Salasanan todennukselle on myös palautuskoodit. Kirjaudu taas itknx.org-sivustolle. Käytetään puhelimen Authenticatoria ja haetaan kirjautumiskoodi. Kirjaudutaan sisään. Valitse 2FA pois käytöstä. Kirjaudu ulos. Kiitos mielenkiinnosta ja toivottavasti tästä oli apua.